Siunattua päivää teille kaikille, ja taisi olla sellainen laulu tuo äsken, joka aika nuoruudessa muistan, että laulettiin Mun Jeesus elää, että olisikohan sama laulu ollut. Ainakin tuntui sävel samalta. Hieno laulu joka tapauksessa. Mulla on aiheena tänään mielessä ollut Efesolaiskirjeen 3. luvusta jakeesta 16 eteenpäin. Tässä on Paavalin rukouksista. Rukoilen, että hän henkensä kautta suuren kirkkautensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa niin, että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne. Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkia tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Hänelle, joka voi tehdä monin verran enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kiitos Jeesus, että oot tässä hetkessä meidän kanssamme. Kiitos sun pyhä henkesi on täällä läsnä ja haluat siunata tämän yhdessäolomme. Kiitos, että sun sanasi on ikuinen sana, se on väkevä sana, se on voimallinen sana ja se on elävä sana. Kiitos Jeesus sanastasi. Aamen. Hiukan pohjustusta tähän Paavalin efesolaiskirjeeseen haluan ottaa. Efes oli Paavalin aikana sellainen kukoistava kaupunki, Aasian provinssin pääkaupunki. Eli koko vähän Aasian tämmöinen kauppaliikenteen keskus, ei ollut mikään pieni kylä, vaan iso kaupunki. Ja tämä efesolaiskirje kuuluu Paavalin noin sanottuun vankilakirjeisiin. Hän kirjoitti sen noin vuonna 62 Rooman vankilassa. Silloin hän oli ehkä noin 30 vuotta ollut tällä taivastiellä. Ja sen jälkeen hän Paavali todennäköisesti vapautettiin. Apostolin teothan loppuu siinä, kun hän on Rooman vankilassa ollut 2 vuotta ja perimätiedon mukaan hän vapautui siitä. Joutui uudestaan vankilaan 64 tai 65 ja kuoli sitten märttyyrikuoleman 67 tai 68. Efeson seurakunta, niin kuin nämä muutkin kirjeet, mitä Paavali kirjoittaa joko henkilöille tai seurakunnille, niin huomaamme, että ne on Paavalille hyvin rakkaita, seurakunnat ja ihmiset. Ja tällä oli poikkeuksellinen asema Paavalin sydämessä Efeson seurakunnalla. Siellä apostolien teon 20. luku tuo esille, kun Paavali sieltä Miletoksesta lähetti sanan Efesoon ja pyysi seurakunnan vanhimmat luokseen, hän sanoi: te tiedätte, miten minä olen elänyt ja toiminut teidän keskuudessanne koko ajan ensimmäisestä päivästä asti, jona saavuin Aasiaan. Minä en ole vetäytynyt pois julistamasta teille kaikkea Jumalan tahtoa, ja 3 vuotta minä olen lakkaamatta yötä päivää kyynelin neuvonut teitä jokaista. Sitten hän sanoo tämmöiset lähtemättömät sanat. Nyt tiedän, että te ette enää saa nähdä minun kasvojani, ei kukaan teistä, joiden keskuudessa olen kulkenut ja julistanut Jumalan valtakuntaa. Se on, jos jollekin ystävälle sanottaisiin tällaiset sanat, että viimeinen näkeminen täällä ajassa, niin me tiedämme, että se on aika herkkä hetki. Omassa elämässä, silloin kun äitini lähti yllättäen 2004 vuoden joulukuussa, niin muistan, kun aamulla olin vienyt leipää hänelle ja muuta kauppatavaraa, ja kun lähdin äidille tapana siellä terassin ikkunalta heiluttaa, ja silloinkin hän heilutti, mutta en tiennyt, se oli viimeinen heilutus. Jos olisin tiennyt,
niin varmaan olisi toisenlainen lähtö ollut, mutta en tiennyt sitä, että se oli viimeinen näkeminen tässä ajassa. Paavali sanoi tällaiset sanat, ja me tiedämme, kuinka siinä sitten syleiltiin, halailtiin ja itkettiin. Efeson seurakunta oli Paavalille rakas, ja Paavali oli näille uskoville hyvin rakas. Paavali ei siis enää nähnyt heidän kasvojaan, mutta vankilassa ollessaan Paavali halusi kirjoittaa. Ja hän kirjoittaa sillä tavalla, tämä kirja on noin 4-5 vuotta myöhemmin, tämän viimeisen tapaamisen. Ja Paavali kirjoittaa sen vuoksi saatuani kuulla uskostanne, Herran Jeesuksen ja rakkaudestanne kaikkia pyhiä kohtaan. Ihana tunnustus uskosta ja rakkaudesta kaikkia pyhiä kohtaan. Paavali ilahtui siitä, että hän saa kuulla efesolaisten pysyneen uskossa ja rakkaudessa. Ja nämä sellaista voi sanoa, että käsi kädessä kulkevaa. Kun uskovan ja seurakunnan elämässä nämä kaksi asiaa kulkee käsi kädessä, usko ja rakkaus, niin voi sanoa, että huonosti ei käy. Ne on uskovan elämässä semmoista kaksi peruspilaria, usko ja rakkaus. Paavali kuitenkin tiesi, että seurakunta joutuu myöskin kovin koettelemuksiin, ja sen hän mainitsi siellä apostolien teoissa jo. Pitäkää siis huoli itsestänne ja koko siitä laumasta, johon pyhä henki on pannut teidät kaitsijoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän on omalla verellään itselleen hankkinut. Minä tiedän, että lähtöni jälkeen teidän keskuutenne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä, ja teidän omasta joukostanne nousee miehiä, jotka vääristelevät totuutta vetääkseen opetuslapset mukaansa. Paavali jätti seurakunnan Jumalan ja hänen armonsa sanan haltuun. Hän tiesi, seurakuntaa tullaan koetteleen, ja tätä kirjoittaessa Paavali huomaa, että seurakunta oli pysynyt lujana, oli pysynyt rakkaudessa. Nyt kun Paavali kirjoittaa tätä, me huomaamme Paavalin kirje efesolaisille, se on hyvin paljon Paavalin rukousta, mutta myöskin sisältöä, mitä hän rukoilee. Ja tässä kun hän sanoi, hän rukoilee tähän henkensä kautta, suuren kirkkautensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa, niin että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne. Paavalin rukous ei ollut sellaista turhaa hokemista, eikä hän edes pyytänyt, että rukoilkaa nyt minun puolesta, kun minä olen täällä vankilassa, vaan hänellä oli sydäntä, hänellä oli mieltä rukoilla näiden puolesta, uskovien puolesta. Jumalan henki tekisi uskovissa sisäisesti voimakkaita. Sitä hän rukoili, että sisäisesti vahvistus, voimistus kasvaisi. Ja jos on mahdollista ainoastaan siten, että Jeesus saa asua uskon kautta meidän sydämissä. Uskon kautta. Jeesus on se, joka vahvistaa. Sitten Paavali rukoilee, että efesolaiset oppisivat tuntemaan Jeesuksen Kristuksen rakkauden ulottuvuudet ja hänen rakkautensa tällaisen suuren voiman. Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys. Nyt huomaamme, kun tämän efesolaisille kirjoitettu, nämä kirjeet, mitä Paavalikin kirjoitti, oli ikään kuin kiertokirjeitä. Vaikka se Efesolle nimeltä laitettiin, siellä mainitaan Paavali, että kun ne lähettää muuallekin. Ne oli ikään kuin kiertokirjeitä. Ja tässä huomaamme kaikkien pyhien kanssa. Kaikkien, jokaisen uskovan kanssa käsittäisimme, mikä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys. Jumalan rakkaus on ihmeellinen, se on täydellinen ja yltää inhimillisen kaiken kokemuksen, kaiken tiedonkin. Kolossalaiskirjeessä Paavali puhuu myöskin siitä juurtumisesta, niin kuin tässä, juurtukaa ja häneen ja rakentukaa hänessä. Hänessä. Jeesuksessa. Meidän
juurtumisemme tulee juurtua Jeesukseen. Joskus me olemme sellaisia, että me kiinnymme liikaa johonkin ihmisiin. Että me haemme niin kuin ihmisistä sitä tukea, kun meidän pitäisi kokea Jeesuksen olevan omassa elämässä se kaiken ykkönen ja ja muut sitten vasta kakkosia. Hän kehottaa juurtumaan syvälle suureen Jumalan rakkauteen ja siihen rakkauden maaperään, joka Jeesuksesta löytyy. Niin että jokainen uskova voi tuntea, voi ymmärtää, voi kokea, miten laaja, miten pitkä, miten korkea, miten syvä on Jumalan rakkaus. Ja voin sanoa, että sitä me emme pysty täysin käsittämään, eikä päästä mittailemaan, ymmärrä sitä. Ja joskus voimme kyselläkin, että missä se Jumalan rakkaus on. Mutta Jumalan rakkaus on niin leveä tai laaja, että kattaa koko kokemuksemme laajuuden, koko maailman. Ei voi mennä niin kauaksi itään tai niin kauaksi länteen, etteikö Jumalan rakkaus koskisi siihen. Ja siksi evankeliumia pitää julistamaan koko maailmassa. Jumalan rakkaus on niin pitkä. Se kuvaa, että se riittää meidän koko elämämme ajan. Jopa ikuisuuteen asti riittää Jumalan rakkaus. Ihan meidän syntymästä asti, elämän viimeisiin päiviin riittää Jumalan rakkaus. Taisin mainita jossakin kohtaa siitä, Tiinan kanssa käytiin tässä hiljakkoin hänen sukulaisensa tykönä siellä Kauhavan sairaalassa 94-vuotias saattohoidossa oleva naisihminen. Siinä hän oli saanut kokea Jumalan rakkautta ja saatiin rukoilla hänen puolestaan. Ihan viimeisillä hetkillä hän oli elämässä nyt jo. Eilen vai toissapäivänä tuli sitten viesti, että hän on siirtynyt rajan toiselle puolelle. Jumalan rakkaus oli riittänyt loppuun asti. Jumalan rakkaus on niin korkea, se yltää kaikkiin iloihimme, kaikkiin juhliimmekin riittää Jumalan rakkaus. Se nostaa ja kantaa ja haluaa viedä meidät joskus jopa taivaallisiin. Jumalan rakkaus on niin syvä, että kaiken epäonnistumisenkin ja monien lannistumisienkin kohdalla epäonnistunut ihminenkin voi kokea, epätoivo jopa kuoleman varjon laaksossa oleva ihminen voi kokea, että Jumalan rakkaus riittää sinnekin. Jeesus astui tuonelan syvyyksiin asti, eikä kukaan voi niin alhaalla kulkea, ettei siellä Jeesus olisi. Vaikka olisimme ihmisten hylkäämiä, aivan yksin Jumalan rakkaus on silti kanssa. Muistan, kun Seppo Kohvakka jollakin kasetilla mainitsi siitä, että jotkut tällaiset henkilöt oli maininnut alkoholisteista, että ne ovat menneet pohjan läpi. Mutta Seppo Kohvakka mainitsi ihanasti, mutta Jumalan rakkaus on pohjaton. Se on pohjaton Jumalan rakkaus. Paavali mainitsee tuolta roomalaiskirjeessä hiukan lisää tästä 8. luvussa, jakessa 35 ja 38 ja 39 tästä Jumalan rakkaudesta, mikä se on. Mikä voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta, tuska vai ahdistus, vaino vai nälkä, alastomuus, vaara vai miekka? Olen näet varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, eivät enkelit, eivätkä henkivallat, ei mikään nykyinen, eikä mikään tuleva, eivät voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ei mikään. Ei mitkään vastoinkäymisekään. Siinä roomalaiskirjassa Paavali puhuu siitäkin, kuinka uskovia voi joutua ahdistuksiin, taisteluihin, vaikeuksiin. Niitä voidaan millä tavalla tahansa kohdata ja koskettaa uskovia, niin mikään ei voi erottaa Kristuksen rakkaudesta. Katsoimme tässä pyhämiesten päivänä siellä mun veljen tykönä
jälleen tämän elokuvan Richard Wurmbrandtista, siinä joka joutui vankilassa olemaan, onko se 14 vai 15 vuotta, kidutuskammiossa tämä romanialainen luterilainen pappi uskonsa tähden. Siellä häntä julmasti kohdeltiin. Kaikista kielloista huolimatta, kun ei saanut rukoilla, hän rukoili aina. Aina tuli iskuja sen lisäksi. Erään kerran hän jälleen rukoili siellä, oliko se ilta tai aamu. Ja vanginvartija tulee kysymään sitten, mitä sä nyt vielä rukoilet. On hakattu ja pieksetty mies siellä 15 vuotta pian ollut. Arvakkaa, mitä tämä Wurmbrandt sanoi tälle miehelle, vanginvartijalle. Mä rukoilen sinun puolestasi. Jumalan rakkaus, se on käsittämätöntä. Paavalikin sai kokea Jumalan rakkaus. Meitä vainotaan ja voi olla vaikka minkälaisia vaikeuksia, mutta mitä Paavali sanoi näistä vaikeuksista, taistelusta, ahdistuksista? Näissä kaikissa me kuitenkin saamme täydellisen voiton hänen kauttaan, joka meitä rakastanut. Joka on meitä rakastanut. Näistä kaikista, oli sun elämässäsi mitä taisteluita tahansa, mitä vaikeuksia tahansa, mitä menetyksiä tahansa, mitä epäonnistumisia tahansa, mitä kokemuksia tahansa, vaikka ne olisi kuinka negatiivisia, niin näistä kaikista me saamme täydellisen voiton hänen kauttaan, joka meitä rakastaa. Kolkataan ristin puulla, kun siellä Jeesusta lyötiin ja hän kärsi meidän syntiemme tähden ja kuoli ja nousi kolmantena päivänä ylös. Siellä käsiteltiin kaikki meidän syntimme, mutta myöskin meidän kaikki epäonnistumisemme, kaikki meidän virheemme. Eikä siksi Paavali sanoi, korkeus eikä syvyys, eikä mikään voi erottaa meitä Kristuksen rakkaudesta. Se on jotain käsittämätöntä, mitä voi olla. Emme aina tietysti ymmärrä sitä Jumalan rakkautta. Paljon on kysymyksiä, että miten Jumala sitten rakastaa maailmaa. On niin paljon ja nähdään pahuutta täällä ja kaikkea. Ja on monenlaista, mutta tulee muistaa se, että Jumala ei niitä ole pahoja asioita tekemässä. Kyllä siellä puhutaan selkeästi Raamatuksessa sieluvihollisesta, joka haluaa tuhota, joka haluaa tehdä kaikkea pahaa. Mutta mitä Jeesus sanoi, että minä olen tullut, että olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Job myöskin sai jotakin ajatuksia siitä 11. luvussa ja 7-9. Sinäkö ottaisit selvän Jumalan syvyyksistä? Sinäkö pääsisit perille kaikkivaltian täydellisyydestä? Se on korkea kuin taivas. Mitä voi tehdä? Se on syvempi kuin tuonela. Mitä voit siitä ymmärtää? Se on avarampi kuin maa ja laveampi kuin meri. Psalmissa 139, myöskin psalmin tekijä tuo tätä samaa ajatusta esille. Luen sitten 7. jakeesta 12. Daavidin ajatuksia. Minne voisin mennä sinun henkesi ulottuvilta? Minne paeta kasvojesi edestä? Jos nousisin taivaaseen, sinä olet siellä. Jos tekisin vuoteeni tuonelaan, sielläkin sinä olet. Jos kohoaisin aamuruskon siivin ja asettuisin asumaan meren ääriin, sielläkin sinun kätesi minua johtaisi, sinun oikea kätesi pitäisi minusta kiinni. Ja vaikka sanoisin, pimeys peittäkö minut ja valo ympärilläni muuttukoon yöksi, ei pimeyskään kätkisi minua sinulta, vaan yö valaisisi kuin päivä, pimeys olisi kuin valo. Tässä on jotain kuvattu Jumalan ihmeellisyydestä. Ei voi minnekään mennä, missä ei Jumalan rakkaus ylettyisi, missä ei Jumala olisi mukana. Ei ole olemassa sellaista paikkaa, kun joku sanoo, että olet Jumalan selän takana. Ei sellaista paikkaa olekaan. Ja siksi Paavali sanoo, että oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkia täyteyttä. Oppia.
oppia tuntemaan. Opetuslapset olivat 3 vuotta Jeesuksen seurassa. Me tiedämme, että se oli parasta raamattukoulua, mitä voi olla. Ei ole sellaista opettajaa, joka olisi Jeesuksen kaltainen. Sai nähdä käytännössä kaikki, miten evankeliumi tekee. Siellä syntiset saivat anteeksi synnit. Siellä sokeat saivat näkönsä. Siellä kuulot saivat kuulon. Siellä spitaaliset parantuivat. Siellä rammat hyppivät ja niin edespäin. Mutta yksi, mitä myöskin opetuslapset saivat kokea poikkeuksellisesti, 3 vuotta Jeesuksen rakkautta. He oppivat tuntemaan Jeesuksen rakkauden. Sen hän osoitti viimeisellä ehtoollisella ennen kaikkea sillä, kun hän pesi opetuslasten jalkoja. Hän halusi näyttää rakkautensa. Ja siinäkin, kun hän oli vielä ristin puulla, hän osoitti rakkautta omillensa. Jeesuksen Kristuksen rakkaus, Jumalan täyteys. Siinä Jumalan rakkaus ilmestyi meille, että Jumala lähetti ainut syntyisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttaan. Se on se Jumalan rakkaus ja siinä on se suurin Jumalan rakkauden ilmentymä. Hän antoi poikansa meidän tähtemme. Häntä lyöttiin, häntä runneltiin ja hän kuoli meidän tähtemme. Elävä uutinen ihanasti kuvaa tätä Paavalin tekstiä. Tästä Paavalin pyyntö, siitä tavatkaa elämänne hänen rajattomalle rakkaudelle. Vaikka ette koskaan pystykään sen suurutta täysin tajuamaan. Ja niin lopulta Jumala täyttää koko olemuksen. Me emme pysty täysin käsittämään Jumalan rakkautta, mutta Raamattu sanoo, että Pyhän Hengen kautta sitä vuodatetaan meidän sisimpään. Ja voi kuinka ihminen kaipaakaan rakkautta täällä maailmassa. Voin sanoa sen monien tutkimuksienkin perusteella, että monesti ajatellaan, kun siitä on ihmisiä, jotka siellä tekee kaiken näköisiä tepposia tuolla viikonloppuna, siellä pahoinpidellään, siellä sutataan ja siellä runnellaan ja siellä törkitään autoa ja montaa muuta. Suurin syy on siinä, ettei ole saanut kokea rakkautta. Ihmiset kaipaa rakkautta. Ja suurin rakkaus, mitä voi kokea, on Jumalan rakkaus Jeesuksessa. Se, kun saa kokea syntinsä anteeksi, saa kokea, että Jeesus tulee minun elämään. Tämä Jumalan täyteys on itse asiassa uskovan asema Kristuksessa. Me olemme siinä Jeesuksessa jo hyväksytty Jumalan lapsiksi. Meidät on hyväksytty Jumalan omiksi. Jeesuksen sovitustyön tähden. Meidän asemamme on ihmeellinen asema. Jeesuksen sovitustyön tähden. Job mainitsee kirjansa lopuksi. Vain korva kuulolta olin sinusta kuullut, mutta nyt ovat silmäni nähneet sinut. Monta kertaa se voi olla ihmiselämässäkin, että kyllähän me ollaan kuultu paljon Jumalasta. Paljon Jeesuksesta, mutta päällä kokemaan se todellisesti omassa elämässä. Jumala tahtoo, että me olisi vain tietoisia Jeesuksen ihmeellisestä rakkaudesta, vaan että tuntisimme hänet omassa elämässä ja tuntisimme hänet todeksi, ei ainoastaan kuulopuheitten perusteella, vaan omakohtaisten kokemusten kautta, että on olemassa taivaallinen isä, joka rakastaa minua silloinkin, kun olen heikko tai epäonnistunut. Mä olen Jeesukselle rakas ihminen, niin kuin sinäkin. Paavali ylistää Jumalaa siitä, mitä hän voi tehdä
tämän voimavaikutuksensa kautta meidän elämässä. Sen voiman kautta, millä hän herätti myöskin Jeesuksen kuolleista. Ja hän sanoi, mutta hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Kuinka monesti me ajattelemme, kun me pyydämme Jeesukselta jotakin, niin tiedätkö, hän voi tehdä monin verroin enemmän, mitä me pyydämme tai annamme. Paljon enemmänkin. Me emme aina osaa pyytää ja joskus me olemme ehkä samanlaisia kuin eräs isä. Siellä kun hän toi poikansa Jeesuksen tykö, hyvin sairaan poikansa, hän sanoi, jos sinä jotakin voit, niin auta minua. Kyllä sen jossanan saa ottaa pois, kun me menemme Jeesukseen Jumalan eteen. Kyllä hän voi. Jeesus vastasi tälle miehelle, jos voit. Kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Kaikki. Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Me voimme pyytää ja anoa. Ja mitä Paavali toivoi, ja kun Paavali anoi sieltä, ja hän rukoili opetusta tai näiden efesolaistenkin puolesta, ei hän rukoillut niinkään ajallista menestystä, vaikka sekin on ihan asia. Hän rukoili, että he saisivat sellaista sisäistä tuntemusta, että he tuntisivat edes jollain tavalla sen Kristuksen rakkauden ja sen suuruuden. Että saisi siellä omassa sisäisessä elämässä kokea, että sä oot Jeesukselle täydellisesti rakastettu ihminen, hän haluaa siunata elämää, sinun niin kuin minunkin elämää. Ja lopuksi hän antaa täyden kunnian vielä Jeesukselle. Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kun Paavalin tekstejä me luomme, niin me huomaamme, Paavalin kirjeet on yleensä täynnä rukousta ja kiitosta. Siellä hyvin vähän valitusta Paavalin kirjeissä. Siellä paljon rukousta ja kiitosta. Paavali sanoi, minä tunnen hänet, johon minä uskon. Paavali tiesi, hänen elämänsä on täysin Jumalan kädessä. Silloinkin, kun hän sanoi, että hän on Jerusalemiin menossa ja siellä profeetta sai nähdä sellaisen ilmestyksen, että tämä mies, se sidotaan siellä niin edespäin siellä Jerusalemissa. Ei Paavali mitään pelännyt. Hän tiesi, hän on Jumalan kädessä, hänen elämänsä. Silloinkin, kun hän koki elämässä vaikeuksia, monenlaisia, oli välin selät hakattu verille. Välin ollut nälässä ja vilussa, puutteessa ja monenlaisissa kärsimyksissä, vankisellissä, siellä monien taisteluiden keskellä. Hän tiesi, mistä hän sanoi, mitä luinkin siellä. Mahtava sana siitä, että näissä kaikissa saa jalonvoiton. Hän voi saada, niin kuin mekin ystävät, jalonvoiton. Ja siksi hän jo ylisti ja kiitti. Hän eli ikään kuin taivaallisissa jo. Hänelle kunnia seurakunnassa. Täälläkin kuuluisi ehkä kuulua paljon ylistystä, kiitosta ja kunniaa Jeesukselle, Kristukselle. Kautta kaikkien sukupolvien, aina ja iankaikkisesti. Paavali opetti paljon kiitoksesta. Olkoon teidän kiitoksenne ylitse vuotavainen. Kiittäkää joka tilassa. Efesolaisillekin hän osasi tästä mainita. Ja sanoi hänelle kunnia, Jeesukselle kunnia. Hän puhuu Jumalan sanasta, kuinka tärkeä se on kiitoksesta ja ylistyksestä ja joskus on kuullut sellaisen tarinan mummosta, joka luki innokkaasti Raamattua. Se oli hänen tärkeä kirja. Lapset, jotka eivät olleet uskossa, halusi tehdä pikkasen mummolle pienen jekun.
he vaihtoivat tämän Raamatun ja laittoi sinne paksun sellaisen, en tiedä onko se tietosanakirja tai mikä, vähän Raamatun kokoinen ja näköinen ulkoa päin. Ja odottivat, että mitäs mummu alkaa lukea. Mummu siellä luki pienen päästä ja iloitsi. Valtavasti alkoi huutamaan hallelujaa ja ylistystä. Ja nämä lapset tuli katsota, mitä tämä mummu nyt meinaa. Ja kyseli vähän. Mummo ei ollut millänsä, hän vain iloitsi siitä ja sitten hän sanoi, että on mahtava asia, että valtameressä on yli 11 kilometriä syvä paikka ja Jumala oli luvannut heittää hänen syntinsä meren syvyyteen. Tiedätkö ystäväni, sinne meren syvyyteen. Hän käsitti tämän asian, mistä Paavali sanoi, miksi hänelle kunnia. Meidän syntimme on heitetty meren syvyyteen ja kalastus on kielletty, vaikka kyllä se kai niin joskus on, että me itsekin joskus haluamme niitä onkia, mutta ainakin joku toinen onki, että sellainen sä oot ollut. Mutta mitä niistä menneistä on saatu anteeksi? Ei meillä oikeutta niitä alkaa enää sieltä onkia, niitä mitkä on saatu anteeksi, synnit anteeksi. No Jeesuksen nimessä ja veressä anteeksi annetut, ja niitä ei taivaallinen isäkään näissä enää muista. Mitäs me niistä muistellaan? Joskus ne vaan tulee mieleen ja muistuu ehkä itselle. Tässä muutamia vuosia sitten edessä seurakunnassa, kun olin vierailulla, tuli noin 70-80-vuotias, en ihan muista ikää, sen ikäinen mies tuli sinne juttelemaan ja kertoi siitä, että hän on yli 30 vuotta ollut tällä taivastiellä. Ja nyt viimeisinä vuosina, kun ikä on tullut, niin vihollinen kiusaa niillä vanhoilla, yli 30 vuotta tapahtuneilla asioilla. Että sellainen sä oot ollut ja sellaista sä oot tehnyt. No siinä saamme jutella ja rukoilla pienen hetken. Niin kuin Paavali sanoi, etten enää mennyttä muistele. Ne on saatu anteeksi. Kyllä vihollinen halusta tois meidän eteen mene, mutta me saamme sanoa, että ne on heitetty meren syvyyteen. Meidän kaikki nämä syntimme. Siinä on se suuri Jumalan rakkaus. Kuinka ihmeellinen se onkaan, kun meidän syntimme on sovitettu. Ne on todella sovitettu ja heitetty sinne niin kauaksi siirretty kuin itä on lännestä. Ja kun lähdet menemään, niin koskaan et saavuta. Koskaan et saavuta, kun lähdet etsimään. Ne on pois pyyhitty, ystävä meidän syntimme. Ja siksi tänäänkin me saamme antaa kiitosta ja ylistystä taivaalliselle isälle siitä, että tämä Jumalan suuri rakkaus, jota me emme pysty käsittämään, se on niin korkea, se on niin syvä, se on niin laaja, se on niin pitkä, että me pysty sitä käsittämään kuin pintapuolisesti. Mutta jos me päästäisiin jollakin tavalla sitä käsittämään, niin mä uskallan sanoa, että silloin se Jumalan rakkauskin alkaa vuotaa meidän sydämiimme. Ja silloin me voimme kohdata toisiakin paljon armollisemmin ja itseämmekin. Me huomaamme, että Jumalan rakkaus on se, joka on suurin syy, että me olemme tänään täällä koolla. Jumalan rakkaus. Se on se, mitä ihminen kaikkein eniten kaipaa ja tarvitsee. Ja se rakkauden saa vastaanottaa, kun ottaa Jeesuksen omaan elämäänsä. Niin saa kokea, kuinka ihana Jeesus on. Meillä on mahtava Jeesus. Niin kuin monet on sanonut, kun se taivaaseen menee, joku on sanonut, että turha etsiä miltään muuta kadulta kuin kiitos- ja ylistyskadun risteyksestä. Toisaalta on sanonut, että ensimmäiset 1000 vuotta katselee vain Jeesusta. No katsotaan, mitä me teemme, kun päästään sinne. Mutta voin sanoa, niin kuin ilmestyskirjakin tuo esille siellä, siitä joukosta, joka kerran on siellä Jumalan valtaistuimen edessä,
pelastettuna, lunastettuna, puettuna puhtaisiin valkeisiin vaatteisiin, jotka ne lahja vanhurskauden vaatteet, jotka puetaan päällemme, kun me annamme elämämme Jeesukselle. Jumalan rakkaus pyyhkii pois kaikki syntimme. Niin tiedättekö, muistatte varmaan, he laulavat siellä laulua tapetulle Karitsalle. Ylistyslaulua, kiitoslaulua siitä, että olet verelläsi ostanut meidät omaksi. Jeesus on verellänsä, niin kuin Paavali tässä sanoi äsken tekstissä siinä apostolien teossa, hän on ostanut seurakunnan omakseen, hankkinut. Tämän Jumalan seurakunta, tämä Jeesuksen seurakunta, tämä ei ole meidän seurakuntamme periaatteessa, vaan tämä Jumalan seurakunta. Siksi tämä on tämän toisaalta tämä pyhä paikka, mutta tämä on ihana paikka, koska Raamattu sanoo, Jeesus käyskentelee seurakunnan keskellä. Jeesus käyskentelee oman seurakuntansa keskellä. Tänäänkin Jeesus on täällä meidän kanssamme. Ja sinä, joka kaipaat kosketusta, niin vaikka et näkisi, niin tiedätkö, Jeesus on meidän esirukoilijamme ja siellä voi olla, että Jeesus laskee sen arpisen kätensä juuri tällä hetkellä sinun yllesi. Haluaa siunata sua taivaallisilla siunauksilla ja sinä, ystävä, joka et vielä häntä tunne, kuinka hän ojentaa käten ja pyytää, että tartu hänen käteensä. Tartu siihen käteen, joka vie perille asti eräänä päivänä, kun täältä meidän hetkemme loppuu ja viimeisen kerran täältä henkäisemme. Niin Jeesus haluaa, että tartumme jo nyt tässä ajassa hänen käteensä, että silloin kun me täältä lähdemme, on suuret enkelijoukot viemässä meidät sinne iankaikkisiin majoihin. Meillä on vaikea käsittää aina Jumalan rakkautta ja varsinkin ihmisillä, jolla on negatiiviset kokemukset omaan isäänsä tai äitiinsä, varsinkin omaan isäänsä. Voi olla vaikea ymmärtää Jumalan rakkautta. Se Jumalan rakkaus on sellaista agapea rakkautta, että se kohdistuu meihin. Ei sen tähden, mitä me olemme, vaan sen tähden, mitä Jeesus on. Se koskee jokaista ihmistä maailmaa, mikä on syntynyt. Jumalan rakkaus.